Ja oikein hyvää päivästä katsojat, tästä alkaa uusi pelailu ja varmasti semmonen, mitä kukaan ei olisi pystynyt odottamaan. Tosiaan niitä ehdotuksia tuli aika lailla eri peleistä, niin vanhoista kuin uusistakin. Ja mietin, että mä sekoitan nämä kaksi asiaa, vanha ja uuden. Ja päätin ostaa Steamista juuri julkaistun pelin PC:lle. Tämä siis on ollut PSP:llä, PSP:llä, ei uudella Vitalla, vaan PSP:llä, eli tuolla PlayStation Portable kannettavalla käsikonsolilla. Ja kyseessähän on YS tai YS The Oath in Felghana, joka on pelisarjana ties kuinka mones jatko-osa. Tosiaan näitä YS:jä on tullut aika paljon. En mä nyt muista, oliko se SNESin ensimmäinen YS, joka tuli, taisi olla. Mutta kumminkin höpötykset sikseen. Varmasti tulee porukkaa, jotka ovat pettyneitä valintaa. Sitten taas niitä, jotka on ihan dikkisojossa, kun päästään anime-maailmaan, koska tämähän on japanilaistyylisen tai japanilaisella tyylillä tehty, niin pääsette nauttimaan animesta tässä samalla noitten väliintrojen ohella sun muita. Ainakin näin mä voisin olettaa, koska peliä en ole tosiaan ennen pelannut, juuri ostin vastaan asensin ja ääniastukset sen verran koitin, että ne saattaa olla ehkä vähän liiankin hiljaisella. Jos ne on, niin mä korjan sitten seuraavaan osaan. Koska äsken juuri tuli tehtyä muutama testi ja mä en vieläkään tiedä, onko ne kunnolla vai ei, mutta jos ei ole, niin tosiaan korjataan seuraava osa. Mutta nyt altaa peli, ja tosiaan mä pelaan tätä joystickilla. Mä voin pelata joko hiirellä, mä voin pelata näppäimistöllä, mä voisin pelata gamepadilla, jos semmonen löytyisi, mutta mä pelaan mun joystickilla, joten katsotaan miten tää peli lähtee käyntiin. Et new game, ja tässä on tosiaan aika häijyt nämä vaihtoehdot, very easy tai normal, niin tuttuun tapaan näissä mun pelailussa ei ikinä mennä vaikeammalla. Mun käsityksen mukaan tässä saa siis vaikeamman auki vasta normaalilla pelaamisen jälkeen, joten helvetti. Aloitetaan vaikeammalla, tai siis vaikea, mikä mä pystytään valitamaan. Pistää normaali. Odotan nyt vähän haastetta pelit. Kumminkin RPG-peli kyseessä, että pitkä pelailu saattaa olla, joten hermua raastetaan sitäkin enemmän. Tästä se lähtee. YS, The Oath in Felghana. Well, Adol, here we are. This is Felghana. I was hoping we would get here a little earlier in the day, but I wasn't expecting the waters to be so rough. Still, this place does bring back memories. Hard to believe it's really been 8 years since I left. There's Margot. I always called her Moms, an old gardener, not to mention Chester and Elena. Heh, I wonder how they're doing after all this time. Tässä ei ole siis puhuttua dialogia, ilmeisesti. Vaan pelkästään minä tässä höpötän teille englantia erittäin raakamaisella suomen aksentilla. Oh man, what the hell happened here? This monument's dedicated to the god of safe journeys. It's a relic of the old religion from people believed that spirits existed even in stuff that wasn't alive. I just don't get why anyone would defade it like this, though. I guess maybe the rumors really are true. Mikä se oli? What was that? It came from over there. Hey, wait up, Adol. Damn it, left behind again. Oh, no way! Mitä susia sieltä hyökkäsette kimppuun? Oh, you gotta be kidding me! What the hell are these monsters doing in Felghana? Oh shit, nyt ne kuolee. Anime-tyttö! Monsters? Here? What are they doing this close to town? Eikö meidän sankari pidä pelastaa ne? Pelastaa nainen pulasta. Chester! Sieltä tulee meidän sankari, yeah! Okay, basic actions. These are Adol's basic movements and attacks. Jump,
Jump slash, attack during the ascent of a jump while moving, okay. Attack immediately after coming to a stop. Attack during the ascent of a jump while stationary. Attack during the ascent of a jump, okei. Okay. Koitetaan näitä. Tää on mahtavaa pelata joustikilla tätä peliä. Just sopiva peliä käyttämään tämmöstä laitetta. Vaikka gamepad ehkä olisi parempi, mutta jotenkin joustikki tuntuu hauskalta pelata. What is boost mode and how it is used? When the doll's boost gauge reaches 100%, press the boost key default to V to activate boost mode. Mikäköhän on boost mode sitten Elikkä se boost modin... Okei, se näkyy tuolla vasemmassa alakulmassa, toi joka linkittää, hienosti välkkyy tuolla, niin se on... Mutta mikäköhän se boost modin näppää? No katsotaan. Tämä! No niin! Nyt lähtee! Oh yeah! Noin, hienoa. Kunnon hack and slash siellä. No, olipas se vaikea alku. Excuse me. Thank you very much for saving me. You're a traveler, aren't you? Are you hurt at all? Hey! Manly voice. Huff huff. Are you alright at all? Right when you run off, I get attacked by monsters too. I would like to know what the hell those things are doing in Felghana. Whoops, excuse me. I guess they must have been after you. Are you okay, miss? You don't look like you're hurt at least. Huh? What's wrong? Something's on my face? Am I like covered in monster gore? We should probably get moving and head to town before we're attacked again. I can't say I recognize your face, but you have got to live in Redmond. I figure... Doggy? I knew it! I must be dreaming! Doggy, you're actually back! What have you been doing all this time? Hey, hold on a second now. You obviously know me, but do I know you? How can you even say that? You, me and my brother used to play together all the time when we were kids. Don't you dare telling me you have forgotten. Oh, no way! When I last saw you, you were just a skinny little tomboy. Well, that was 8 years ago. I'm 17 now. Oh, just barely legal. Man, you sure are. Barely legal, yo. I'm sorry. Where are my manners? It's nice to meet you, and again, thank you very much for your help. My name is Elina. Elina Stoddard. Stoddard. Hieno nimi. In my time, I have wandered everywhere. Ja, päästään nauttimaan jonkinlaista introa. Around this world, hope would always be there. Ja pötsimys ylissä. Mitä mä katson arvostelua tästä pelistä, niin... kuten kaikissa, tai suurimmassa osassa japanilaisia pelejä, niin musiikit hehkutettiin taas erittäin suuren arvon tässäkin pelissä, ja muistuttaa varmasti aika paljon Final Fantasy-sarjaa. Melkein kaikilla osapuolilla, joten mä luulen, että itse ainakin tulen tästä tykkäämään paljon. Ja sanottakoon tämän intron aikana vielä se asia, että tämä pelailu on varmasti semmoinen tosi kasuaali pelailu, eli sitä ei tule niin paljon kuin jotain muuta videoa, koska mä luulen, että Neverwinterin ohella tämä peli saa kanssa myös sitten uuden pelin, eli mä tulen pelaamaan 3 peliä samaan aikaan, Neverwinteriä, Yssiä, eli tätä peliä, ja sitten joku 3 vielä siihen päälle. Ihan vaan siitä syystä, että mun katsojakunnassa on niin paljon porukkaa, jotka ei välttämättä RPGstä tykkää, ainakin näin mä oon huomannut, joten... saa nyt nähdä. Kumminkaan rahojani en enää tuhlaa, koska tämäkin maksoi 12 € Steamissä. Ja en haluaisi jatkuvasti ostaa pelejä, koska Mass Effectit ja kaikki on vielä pelaamatta taustalta muutenkin, niin en sitten tupeen välttämättä ihan haluaisi kuluttaa, koska tämähän pelataan tupeen. Tämä ei ole siis minun omaa viihdettäni, vaan myös teidän. Joten
Joten me mennään sitten yhdessä tätä peliä läpi teidän kanssa, jotka tätä videota katsoo. Saa nähdä tosiaan, minkälainen peli on kyseessä. Toi 2D-hahmot oli jotenkin... Se jotenkin tuo nostalgisen fiiliksen ja se pelattavuus... Jos on tommonen, jos se joustikilla toimii tolleen, niin jumalauta, tästähän tulee hemmetin kivaa. Mut se jää nähtäväksi. Grafiikat on mitä on, mutta ei välitetä nyt siitä. Ainakin tosi kirkkaat värit. Elena, where have you been? Onpas pervon näköinen gatekeeperi. You had me worried sick, staying out so late. I'm sorry, Mr. Gardner. I didn't mean to cause any trouble. It's okay, Elena, as long as you're all right. We'll pretend this never happened. So, who are your two friends? I don't believe I recognize either one of them. Look a little closer. You'll get it in a second. Huh? Hey there, Gardner. Still standing at the gate like always, I see. Wait. Doggy? Is that really you? Yeah, I guess I have been a little out of touch, sorry. My favorite little troublemaker has come home. Where have you been all this time, and what have you been up to? Well, you know, wandering, killing monsters, saving the world, the usual. Anyway, I brought a pal of mine along. Go on, Adel, introduce yourself. Adel introduced himself to Gardner. An adventurer, eh? Well, that's certainly a rarity. Apart from the looks of that sword of your belt, I can tell you're no amateur. No, he's quite remarkable. I was attacked by monsters just now and he came right to my rescue. Is that a fact? Well then, you have my thanks, good sir. I'm sorry I wasn't there to help. That's a problem with gate duty. You miss all the real trouble out in the field. Does raise a point worth discussing, though. Why are there monsters here in the first place? We would heard rumors that Felghana's falling on hard times, but I had no idea it had gotten so bad. Yeah, things certainly aren't looking up these days. It's been pretty bad for around a year now. We're rarely visited by anyone anymore. As a result, no travelers, no merchants. Man, that sucks. Well, it's getting late. You can tell me all about where you have been and what you have done. Come morning. Olepas hienoa, omituista englantia siinä. Virallista. For now, you should head on in and get some sleep. I bet you're exhausted after what you have been through. Kyllä me ollaan erittäin väsyneitä. Varmasti halutaan vähän nukkua ja syödä leipää. Kenties sitten teidän kuuluisaa viinaa täältä kaupungista löytyy. Miten niin päättelee, että täältä löytyy viinaa? Totta kai löytyy viinaa. Kaikista tämmöistä pikkukaupungeista löytyy viinaa. Tai jotain suosittuja kännijuomaa. Pakkohan se on... No, jos ei se teoria pidä paikkaa sen perkele. Tämä pelaa loppuu tähän paikkaan saman tien. Hohohoho. This place sure hasn't changed much either. I used to live and work at this inn when I was a kid. I owe moms a lot for looking after me back then. Hey Elena, go get Chester, would you? I haven't seen him in so long, and we can't have a reunion party if everyone's not here. Onpas vaikeeta sanoa. I'm sorry, he's not in town right now. What? Oh, no way. Oh well, what can you do? He's probably pretty busy. I'm afraid I'll be taking my leave for the night as well. My long absence likely had a few people worried, so I really should let them know I'm okay. Yeah, go ahead. We'll be fine here for the night. We're probably gonna hang out a little before we go to bed. By the way, are you and Chester still living with the mayor?
Oh no, he and I have a house on the edge of the town now. It's just, something wrong? Oh, it's nothing really. I guess I'll be off then. It was nice to meet you at all, and good to see you again, Doggy. I know you two must be tired from your journey. Please take it easy and get some rest, okay? Oh, we will, princess. Kyllä, kyllä. Voit tulla jailbaitti persensä kanssa vaikka visittaamaan tuonne inniin kyllä meidän luokse. She's acting kind of strange, eh? Have probably just been a rough day for her. Man, though, she sure has filled out nicely, and she's got that whole childhood friend thing going for her too. Well, who am I kidding, though? She's gonna fall for you, not for me. That's always how it goes. Let's just get inside. Niin just. Me saadaan se jailbaitti, etkä siellä. Haha. Oh shit. Niin saadaan. Doggy! I can't believe it! It's really you! My little nightmares come home! And look at those muscles! You have grown so big! Last time I saw you, you were just a butcher little brat. Heh, yeah, it's me, I'm back. You're looking well. You know I haven't heard a peep out of you since you left. Would it be so much to ask for some kind of contact? A letter at least, if you couldn't visit? Oh, I'm sorry, Mops. Niin. Niin. Joo. Jatkuuko peli? Hello? Niin. Hello? Pystykö me liikkumaan? Tekemään mitään? Oh snap. Tämähän Mitäkö tässä tapahtui nyt? Okei. Joo. Pistääs paussi. Tullaan kohta takaisin. Nyt jotain tapahtuu ja mä en tiedä yhtään mitä tapahtuu. Perpe. Ja näin tullaan takaisin suoraan samaan kohtaan. Piti ottaa koko alkupaskaa intro uudestaan ja katsotaan toimiiko tämä nytten. Well, I always figured you would do well for yourself. It's certainly nice to see you back safely, though. And you're a friend of Doggy's, then. Nyt ei kyllä toimi tämä yhtään. Allo gave his name and explained that he had been traveling with Doggy for quite some time. I see. Well, thank you for looking after our little wayward wanderer. Unfortunately, you arrived at pretty bad time. Lots of unpleasant business going on lately. But still, happy events like these are rare, so I intend to enjoy this while I can. Moms. You two boys must be hungry. Let me fix you up a nice big meal, and you would better clean your plates if you know what's good for you. Ai jaa, kyllä. Pikku mummo siellä antaa meille vähän ruokaa. Missäs nyt ollaan? Nyt vaihtui kuvakulma ihan muualle. So then, how is the investigation coming along? You have nothing to worry about, my lord. We have already confirmed their locations. The Tigray Quarry, the Ilburn's ruins, and the sacred mountains of Elderm. All that now remains is to organize the men and begin our search in earnest. Tai jotain. Chuckles, excellent. Once I possess what I seek, my might and majesty will be known far and wide. Indeed, perhaps my homeland could lay claim to all of Europe. Ha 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 ha. Either way, this certainly should be an enjoyable undertaking, wouldn't you agree? In your hands, my lord, I'm certain that that dream will become a reality. Ha! Indeed it will. I leave the search in your hands. Make certain it continues without interruption. I expect good news forthwith. You do me great honor. I pledge you my success, Lord Macquire. I shall see to it that your faith in me is not misplaced. Okei, oliko tää joku tämän pelin pahis kenties? Nukkumispusa. Aamu koittaa. So Adol, while I'm here, I think I'm going to swing by the Elder Mountains for a bit to visit my old master.
He's the one who taught me everything I know about fighting back when I was a kid. If anyone would know the reason for all the monsters showing up around here, he would be the one. I won't be gone long though. You should relax and tour the town. It's a really nice place. If you have any questions, you can ask Elena. She said her house was on the outskirts of town, so I'm sure it won't be too tough to find. I'm off for now. See you later, buddy. Yeah! Päästään itse pelimekaniikkaan käsiksi ja sitten testataan, miten tämä homma toimii. Joo. No naksaukset varmaan kuuluu taustalla, etenkin toi. Koska se on tuossa pääpainikkeessa. Joustikessa on aika monta näppäitä, mutta katsotaan mikä niistä tulee hyötykäyttöä ja mikä ei. Liikkuvuus, tätä voi tehdä ilmeisesti joo. Nyt mä käytän hiirellä tällä hetkellä. Taas varmasti helpompaa ehkä. Tai sitten ihan näppäimistä, joka varmasti on kanssa yhtä helppoa. Mä pelaan joustikilla. Jotenkin tuo semmosen nostalgisen fiiliksen, vaikka nyt tää nyt ei mikään gamepad olekaan, mutta silti, jos nyt pääsen ovesta sisään. Oh, hey, you're the guy who took the room next door last night, aren't you? You got some guts, I'll say. Certainly not tourist season in Felghana right now. Name's Antonio. I'm here on business from the Roman Empire. Have you ever heard of a thing called gravel ore? It's a really high-quality rock mineral native to this region, and it's also the reason I'm here. Don't get me wrong, I'm as interested as the guy in all of the old legends and the historic landmarks and such. And like anywhere else, Felghana's got a fair share of buried treasure stories. But gravel ore, that's the real deal. Ja mikäköhän tämä gravel ore sitten on, jonkinlainen malmi tai... No, sitä juuri. Jonkinlainen kerättävä homma. Thanks to Count MacDumbass, I came all the way here from Garmon for no damn reason at all. Got something on your mind, Red? You ain't gonna try to make me stop drinking, are you? You better not. This bottle's the only friend I got. No, juo mikä itse haluat, ei minua kiinnosta helvetti sun juomista yhtään. Good morning, did you sleep well? I guess Dookie's already gone out. Lord knows where. Still can't ever sit still, that boy, even after all these years. He's grown the muscles of a man, but he's still got the head of a hyperactive little brat. He hasn't gotten you into trouble during your travels, has he? No, pikkusen kyllä. Jotain haaremia koitettiin saada, mutta ei onnistunut siinä. You're a doll. Margaret told me about you. She says you're a close friend of Dookie's and an adventurer, no less. Well, you certainly picked up quite the time to come to Felghana. Plenty of bad tidings these days. Strange weather's been wreaking havoc with our harvest, and monsters have been running around all over the place. Nobody knows what's next, and nobody really wants to know. Count yourself lucky that you're just visiting. Metrosexual. Joo, mennään eteenpäin. Katsotaan tätä paikkaa vähän, missä me ollaan. Humble Trading Town. Redmond, okei. Okay. Jee, minä pompin. Grafiikat on mahtavat mun mielestä. Jotenkin semmoinen nostalginen pläjäys tulee. Fiona! Oh hello, you're Dookie's friend, right? They said you were a dashing swordsman, but you're even cuter than I expected. I'm sorry we can't meet you with bigger smiles. Not only was the harvest awful this year, but our taxes are up again. I don't know how I'm going to keep food on my family. Blah. To top it off, the lord of the land has ordered the quarry closed indefinitely, so my husband's totally unable to work. It's like our hands are tied here and we're just waiting to stop. Vai niin? Siinä vahingossa klikkasin eteenpäin jo ennen aikoja. Ilmeisesti tuolta tultiin, joten katsotaan nyt kaikki nämä huoneet läpi, mitä löytyy. Jonkinlainen kauppa. Klikataan kaikki, mitä löytyy. Klik, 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 klik. Klik, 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 klik. Ehkä löytyy potion jostain. What do you want? I'm Adonis. I own this shop, and if my appearance hasn't given it away yet, I'm happy to confirm that yes, I'm a smithy. From the looks of that sword, you know what you're doing at least, but I make it a rule to refine weapons and armor for people I like, and only people I like. Sorry, but you may as well just head home. Okei, tuon luottamus pitää ilmeisesti saada, että mä voin tehdä uusia aseita. Welcome! Well, what have we here? Are you a traveler by chance? That sword looks like it's seen a lot of action. You should have it fixed up.
This store deals in weapons and armor along with a handful of our own specially selected curios. The boss is a bit erratic, but eccentric. Onpas vaikea sana. But you'll be hard-pressed to find a better smithing anywhere else in the world. He's choosy about his clientele, onko toi sana? Though. So don't be offended if he turns you away at first. Just keep at him. Okei, voinko mä ostaa jotain? Buy equipment. Kauheet tissit, aivan jumalattomat tissit. Rahaa mulla ei ole kyllä yhtään, joten turha melkein kattoo. Ehkä parempi käyttää ihan näppäimistöllä vaan näissä. Joo. Kauheet punkit. Buy items, illusion mirror. Okei. Alright. Ilmeisesti mitään muuta ei pysty puhuttelemaan. All of our armaments were made by our master metalsmith Adonis, the shirtless wonder in the back there. He's not the most cultured man in the world, but to put it mildly. But he does the best there is as what he does. Okei, lähtee pois tästä kaupasta. Tuo on kauppa, siis hyvä tietää. Voidaan nostaa kaikkea turhaa sontaa sieltä, jos säkä käy. Mitäs täältä löytyy? Joku vanha lehmä. Onpas aina vähän tylsistyön näköinen. What do you want with me, strangers? Please, just leave me be. You're too young and to have gone deaf. Please, just get out of here. Leave me be. I don't want to talk to anyone right now. Please, get out and stay out. Didn't you hear me? Get out of my house, please. Your presence is making me very uncomfortable. Yritän rämpyttää niin kuin kun se on suutunut mulle. No jumalauta! Menee ulos mun huoneesta, mun talosta, mun paikasta. Se tässä kanssa hyvä tässä pelissä, ettei tässä ole mitään älyttömiä noita kuvaruudun latausaikoja, koska se on yleensä näissä RPG-peleissä ollut mulle etenkin semmonen kynnyskivi, joka sitten ketuttaa loppupeleissä tosi paljon, että jos kestää ruudun lataaminen tosi kauan seuraavaan ruutuun, niin se jopa jättää mut pelaamasta sit peliä kesken, mutta tässä se näyttää olevan tosi nopeaa. Hey, I found Mr. Red! Amazing! Elena told me your hair was super red like fire and I didn't believe her, but she was right! You wanna play a game with me, Mr. Adol? Daddy's gone to the quarry, I'm just so bored! Joo. You wanna play a game with me, Mr. Adol? Joo, mä en nyt halua pelata sunkaan kyllä yhtään mitään. Ah, hello, you're the swordman who arrived alongside Doki, no? The names are Harold and I'm a local merchant. Pretty good one too. Redmond is known for a local ord called Raval, and I'm one of the best Raval salesmen there is. Or I was anyway, until all this mess in the quarry came about. The accident, the monsters, the closure edict. Sure would be nice if this could all get settled soon, so I could start making a living again. Okei, eli siellä keräät sitä oreja sitten jostain hevon persestä. Onko näistä paikoista tosiaan mitään? Silleen, että paljonko mä värään nappia tai jotain? En mä usko. Mut kaikille niiden, jotka on pelannut tätä peliä, eihän me olla alustalla vaan PSP:llä tai noita vissiin mitään muuta alusta olekaan kuin PSP, niin kertokaa vaan ohjeita, mutta älkää, jälleen kerran, älkää spoilatko mitään. Jos mä jatkan tätä pelailua, niin sitten ei tule mitään turhia spoilailua. So, Doki came back after hearing all the nasty rumors about Felghana, did he? That's all well and good, but he still just up and left us 8 years ago, and I don't forgive and forget so easily. Besides, it's just monsters. In my day we fought off much bigger beasts, using nothing but tree branches for fun. Mayor Edgard's got the right idea. He's out at the quarry with my son, checking up some weird monument we unhearted. Not going to let the count or a few middle monsters tell him what to do. No sir, piddly monsters. We miners are tough. We can't take care of ourselves. Count McQuire's just being a damn tyrant trying to close the blaze. Damn that Doki, leaving us behind. I always figured he would make a great miner someday. What a waste. Okei, sieltä on mitään muuta. Samanlainen tyyli kuin monessa muussa RPG-pelissä, että
Että pitää puhua moneen kertaan, että saa kaiken dialogin ulosista. Mitäs täällä oikein löytyy? Siellä on parru katossa vai karru patossa. No, vois vaikka heittää siihen kiviin, mutta ei pysty ilmeisesti. Kaikki näyttää semmoista, että vois koskea. Mä yritän rämpötä toka puolelle. Jännäs paikasta on mun joustikkikin ihan hevon perseessä. Miettii varmaan joku siellä ruudun toisella puolella, että mikä joustikki on kyseessä, niin tämä on Logitechin Attack 3 joystick, joka on hinta-laatusuhteeltaan erittäin hyvä joustikki. Tykkään kyllä erittäin paljon. Okei, toi oli aika mielenkiintoista. Mä vahingossa painoin joustikilla kännykkää, että läks näppäinlukko pois päältä. Suck on that, bitches! Ja täällä on paljon ruusuja, mitä voidaan haistella. Me ei kumminkaan olla mitään kukkahatutätejä, joten ei mennä sinne. Onko tää se? On. Oh, good morning, Adol. Is Doggy with you today? Adol explained that Doggy had gone to visit his old master in the Elder Mountains. Onko tää meidän pääsankari niin vammainen, että se niinku me ei päästäis kuulemaan sen dialogia, vaan pitää joku niinku ylimääräinen henkilö tässä puhua meille, että Adol kertoo hänelle, että Doggy meni sinne. Joo, kyllä, okei. Okay. Oh, well, it's not very nice of him, to be honest. He hasn't even shown you around yet. But that's Doggy for you. 8 years ago he suddenly decided he simply had to go on a journey of self-discovery. To become a man, he said. I wasn't fond of the idea myself, but Jester sternly opposed it. The two of them got into quite a scuffle. They did make up right as Doggy was about to leave, though. To be honest, I have something I need to tell Doggy. Remember yesterday when I said Jester was out of town? Well, that's true, but he actually hasn't been back in over 6 months, okay? He left a note for me the day he vanished. It just said I won't be back for a while. I haven't heard anything from him at all since then, not a word. I'm not sure how to tell Doggy after he came all this way. Sorry, I don't mean to dump all my apprehensions on you. When he gets back, I guess I'll just have to give it to him straight. I'm sure Doggy will take the news well after he's seen and done with you as well as he can anyway. Okay. Actually, if you're wondering, that's why I left town last night. I heard that Chester might be passing through. Of course, it was just a rumor and I should have known that, but I couldn't bring myself not to go. As a result, you had to come save me and I made everybody worry. I can be such a child sometimes. I need to grow up. I know I do. No sä oot vasta 17, joten älä nyt vielä kumminkaan mieti, että sä olisit täysin aikuinen. En miekään, vaikka kohta 26 täytenkin. Olen erittäin lapsimainen ja tykkään olla semmoinen täysi idiootti. Kyllä. Ei tää ilmeisesti mikään kovin iso paikka olekaan. Mikäs sieltä? Hey, mister, are you friends with that big mass of muscles my daddy tells me is named Doggy? I assumed all of his friends would be circus strongmen, but you don't look like a circus strongman at all. But you're an adventurer, right? Which means you go exploring new lands and fighting monsters with that sword. Can I be your adventuring partner? I promise I'll be real helpful. I'll fend off monsters with my big god power! I've always played adventure, so I know just what it's like. The enemies will be all like roar, I'll be like BAM! Joo, ja. Kato possuja! Pieniä pikkuja possuja! Norpoja siellä ne, vitsi pikkusia possuja, voi ei! Miksi mä voin nostaa nyt? Talotaan, että päällä. No, höh. Olisi ollut hauskaa, kun se on liiskalla Super Mario tyyliin tommos. Täällä on vissiin mitään muuta. Pääsenkö me vielä ulos täältä paikasta? Katsotaan. Kontrollit on tosiaan tosi hyvin tehty, jopa joustikillekin. Okei, mikä paikka tää on? Oh, hello, I don't believe we have met. Which means you must be a doll, that friend of Doggy's I've been hearing so much about. It's a pleasure to make your acquaintance. My name is Nell, and I'm a devotee of the church. Is it true that you saved Elena from a pack of wild monsters? Words cannot express how thankful we are for that. I have pledged myself to this church for many
a year and have known the Stoddard, vitsikö on vaikea sanoa, Stoddard children since they were very little. They have always regarded me as a big sister to them, sister with a small s that is, and I have always regarded them in kind, which is why traumatic events like last night's unpleasantness affect me so. Oh, you must be a doll. It's nice to meet you. I'm Father John Pierre, pastor of this church. Elena's had quite a lot to say about you. I understand you're the one who saved her when she was ambushed by a pack of monsters. For that I must truly thank you from the bottom of my heart. I'm certain Elena had her reasons to being out so late. She denied any, of course, claiming it was just a flight of fancy. Okay, but I feel there's more to it than that. If I pressure her to tell me things she wishes to hide, though, I can see no good coming of it. Ah, but I digress. Please forgive me. This is our very first meeting, and here I'm babbling away. May God's blessing be with you in your travels. If anything ever troubles you, always remember the church doors are open. Come by any time, day or night. Okei, selvä juttu. Varmasti tulee kirkkoon uudestaan. Noin varmasti tulee kyllä kirkkoon uudestaan. Joo, mä luulen, että tässä alussa on kuitenkin aika paljon dialogia. Ja mä haluan dialogit käydä läpi. Ja varmasti puhun tässä enemmän englantia, tai koitan sönköttää jotain englantia enemmän, kun puhun itse suomea. Nyt joku varmaan huutaa, että miksi et sä käydä niitä kaikkea sitten suomeksi? What? Mitäs nyt tapahtuu? How many were there? I'm not sure, but there were definitely a lot, more than I've ever seen before. Okei. Lisää siis jotain mulkvisteja. Who are you? Adol introduced himself and asked what was happening. Nee. Monster started gushing out of one of the deep mine shafts in the Tikra quarry. That's east of here. We only just barely made it out of there alive, but Mayor Edskell's still inside. So do we. That's the head miner asked me to go into town and get some help. Anybody who's willing and able. Doggy could do this job easily, but he left town for a short while ago. Probably too far away to track him down now. I can't go myself either, since I'm the only one trained in defensive combat around here. I gotta guard the town. Adol, I hate to ask, but we could really use your strength. Would you put your adventurous skills to use for us and check out the quarry in my place? Yes, please. It would mean a great deal to me as well. The Major, the V, and even Paul are in grave danger right now. Joo, me voidaan kyllä auttaa sinua. Thank you so much for this. I can't even imagine how to repay you. We're in your death, Adol. Here I got a map of Felghana. You might need it. Acquired map of Felghana. You should also make sure you're well prepared, as it sounds like you'll be fighting some monsters in there. Take this and use it to get your equipment refined. Okei, mä sain yhden Ravaloren. 50 golds. Go talk to Adonis, the town smithy. Tell him I sent you, or he probably won't give you the time of day. He's a stubborn one, but he knows how to bound metal like nobody's business. Okay, your equipment's in good hands with him. I do hate asking you to put your life at risk for us, but we need you right now. Show us what you're made of, adventurer. No en mä teille jaksa puhua, mä menen... Ei sinne! Myös takaisin sinne towniin, kun tossahan se meidän paikka, joo. Puhutaan tälle jätkälle. Oh, it's you again. Doesn't matter how many times you talk to me, I pick and choose my own clientele. And I do not choose you! Adol relayed Gardner's message. You serious? Gardner sent you? I guess that means you'll take good care of my work, if nothing else. Well, if Gardner says you're good news, then you're good news. Gotta do what the old guy says. I can augment your sword, armor, and shield here. Just hand them over and I'll make them better. Well, if you got enough Ravel ore for the job anyway. Monsters often get it stuck in their fur or claws and will drop it when killed. Or sometimes it's just lying around. Hyvä tietää. I'll have to charge you a service fee too though, or else Cynthia's gonna put up a fuss like you wouldn't believe. And the price varies per piece, as we have got this whole quality charge system in place. Don't ask me, it was her idea. So, what have you got for me? You're part of my clientele now, at all Christing, so feel free to come on by any time you need work done.
Katsotaan, mitä pystyn tekemään. Sword Shore. Katsotaan. Eli mä pystyn nuppaamaan jonkun näistä. Joko mun suojan, armorin tai sitten aseen. On aseuppivaa, kyllä. Se on level 2 nyt. No se ei ilmeisesti se vaikeampi ollut sitten laittaa. Okei. Pystyy puhua sille vielä. In order to effectively temper your weapons and armor, I'll need a type of rock mineral called Ravel ore. Monster Trophy... Joo, kyllä. Joo, okei. Se kyllä sanotaan muutakin tuossa äsken, mitä olisi pitänyt itse puhua, mutta joo. Näin mennään eteenpäin. Pystyykö tässä muuten savettaa koska vaan? Tässä nähdään mun equipmentit, inventori, mitä mulla on ilmeisesti mappi. Katsotaan, pystyykö sen avaamaan. Okei. Aika iso kartta. Mistäköhän mä seivaan tosiaan sitten? Se onkin sitten kysymys. Läks musiikit käyntiin? Oh yeah. Onko tää mun save-paikka? On. Okei. Okay. Hyvä tietää, eli save-paikat on tämmösiä. Noin. Ja se ei ollut sen vaikeampi juttu. Mahtavat musiikit. Yes! Kunnon häkkäsläs-meininki. Mikä se oli? Death Ad. Mä en tiedä. Pitää vaan koittaa nyt eri komboa, mitä tää toimii oikein. Tuo on ainakin Downward Thrusti toi. Tuo on yläisku, kun menee tolleen. Kuuluu vaan on mun näpytykset taustalta. Mikä hemmetin? Täällä on jotain lihansyöjäkasvia, jotka ei näytä lihansyöjäkasvilta ollenkaan. Strength. Niin, ja sit toi mun baari tuolla vasemmassa alakulmassa täyttyy koko ajan sitä myötä, mitä mä ilmeisesti hakkaan näitä örkkiä. Pitää vaan testaa näitä kaikki iskuja, että miten ne toimii. Tää pelimekaniikka itsessään on kyllä tosi suoraviivainen level up. Mitäkö se level up sitten käytännössä meinaa tässä pelissä? Saanko mä uusia kykyjä jostain ostettua vai mitä? Paljon kysymyksiä vielä tässä vaiheessa. Mutta joo. Pistää... Itse asiassa on täynnä just tyttönsä mun, koska tää hehkuu tälleen tää kaveri tuolla vasemmalla kuvassa vilkkuu tuo juttu tuolla, kuten näette. Mutta joo, pistää tuohon samaan paikkaan. Noin. Ja. Siis tämä oli tämmönen pikku testinauhoitus vaan. Mä kuuntelen kanssa vielä YouTuben puolella, koska sekin vääntää niitä minun ääniasetuksia. Miten sattuu, niin saa nähdä miten toimii, joten kertokaa mielipiteet. Ja samalla jatkakaa ehdotuksia, mikä olisi 3. peli. Mä en kyllä tuhlaa rahoja mihinkään, mutta tosiaan se 3. peli siihen mä luulen, että mä pystyisin aloittamaan senkin. Saataisin vähän nopeammin niitä videoita sinne YouTuben puolelle. Joten tätä yssiä lisää sitten seuraavalla kerralla, mutta eiköhän tuo Neverwinter Nights ole sitten meidän seuraava vaihtoehto, kun sinne YouTuben puolelle tulee, joten seuraava kertaa ja jakakaa kaikki mielipiteenne. Etenkin siitä, että pitäisikö minun olla turpa kiinni dialogian kohdassa. Ja antaa teidän sitten itse lukijanne mieluummin kuin itse sönkkään tällä huonoa englantia, mutta jakakaa mielipiteenne seuraava kertaa. Se on moro.